Joo, eli tässä nyt on vähän niin kuin esittelyssä tää My Summer, koko nimeä kantavaa koiramoi. Se on aina silloin, kun kyseinen moi, joka on tarkoitettu lähinnä semmoiseen hupikäyttöön, niin Woof, se woof, sitten se bark. koira ilmaantuu niin tähän näin tähän, missä loppuu tää Peräjärven tie asfaltoitu osuus. Eli tähän näin Peräjärven tie ja tien 70 risteymää siis. Ja sit kun toi koira huomaa tää pelihahmon, niin silloin kun se tossa on liikkeessä, niin Woof. toi koira seuraa ihan pelaajaa ihan joka paikkaan vähän. Tää on sitten sen semmonen Woof. paranneltu Woof. versio. Bark. Siinä on vähän korjattu tota koiraa animointia jossain määrin. Esimerkiksi tästä kun katsoo, niin tässä ei se semmonen hieman omituiselta näyttänyt sydämen syke ei tässä enää oo. Tää voi sinänsä tällä ilmaankin ihan nostaa tän koiran ja koira ei siittaa millänsäkään. Bark. No. Joo, se on. Woof. Woof. Kunhan se toi F-kirjaan, Bark. kun oli toi. Sitten. Joo. Ja nyt käytän tästä koirasta nimitystä Jeppe. Se on lähinnä ton koiran semmonen Woof. oma keksimä nimi sille. Mä koitan saa sen tuohon. No niin, nyt sitten Woof. saisi semmoseen ehkä. Woof. Bark. Vähän se haittaa tässä, kun on krapula, niin ei oikein näe tota Bark. koiraa kunnolla tarkastella. Koita Woof. ottaa screenshotin, niin Woof. jos sen avulla. Bark. Woof. Sitten. Woof. Bark. Silloin kun tää koira seuraa pelihahmoa, niin se seuraa tätä Bark. pelihahmoa käytännössä vähän kaikkialle. Kaikkialle sinne, missä on niinku pelaajalla mahdollisuus liikuskella. Tollain, ja se koira liikkuu ihan aika luonnollisesti minun mielestä. Halusin vähän esitellä tätä koiraa. No niin, tulepas tänne siitä. No niin. Kattaa tosi musta, että tää Woof. koiramoi, joka Woof. on lähinnä siis Bark. semmonen huppeoji mori, niin tää on vasta semmosessa kehitysvaiheessa, että tää vielä taatusti tulee paranemaan. Bark. Mutta tämmönen koiramori oli tää tässä.